Moi! Tää on Lasin koulun 4A ja 4B oman digiryhmän oma YouTube-kanava. Digitehdas. Me näytetään nyt vähän näitä Lasin koulun paikkoja. Lähdetään eka tänne päin. Joo, niin täällä on tää meidän kenttä. Niin mennään katsomaan. Tää on aika simppeli vaan. Niin ei tää. Kyllä täällä jalkista pelataan aika paljon. Koripalloa. Joo, koripalloakin. Niin. Mennään nyt tonne meidän luokan rakennukseen päin. Joo, tää on sit se meidän koulurakennus, missä me ollaan sitten täällä. Niin lähdetään tonne sisälle päin. Joo, niin täällä on nämä käytävät. Sitten me mennään täältä. Täällä on meidän luokan ovi. Niin, ei todennäköisesti päästä sisälle. Joo, ei. Mut mennään sitten muihin rakennuksiin. Joo, ja sitten täällä on tää meidän koulun vanhin rakennus. Niin täällä on aika paljon paikkoja. Jotkut on vielä ehkä tunnilla. Niin ei mennä niihin paikkoihin. Mutta mennään noihin tuohon teknisen työkäsityöluokkaan niin katsomaan. Joo, niin tässä me mennään nyt ovista sisään, niin toi Tomi aukaisee ton oven. Niin päästään sisään. Ei! Se ei auki! Mitä? Aukaise nyt! No ei aukaise. No niin, mennään tonne toiseen rakennukseen. Joo, niin täällä on sitten tällaista paikkaa, niin täällä on meidän musaluokka. Tänne mennään joskus. Tonne saliin ei todennäköisesti voi mennä, siellä on muita. Niin lähdetään taas tonne päin. Joo, niin sitten täällä on tällaista. Täällä on pari luokkahuonetta. Sitten menee tänne käytävän loppuun. Tällaisia luokkia on täällä sitten pari. Täällä on jotkut sitten. Siellä ei ollut ketään, niin voi mennä vähän näyttämään. Mutta täällä on sitten tällainen paikka. Näyttää olevan akkuankkoja pöydällä. Sitten täällä on tää koulun takaosa. Mennään tonne ulos. Siellä on marjapensaat ja omenapuu. Niin sitten ei olekaan paljon näytettävää, niin ei se mitään. Tässä se meidän koulu nyt sitten oli. Niin nähdään sitten muissa videoissa. Moro!